Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt sitten taloustutkimuksella Helsingin Sanomien teettämä Kallupkin tässä valmistui. Ja sitä odotettiin siinä mielessä mielenkiinnolla, että siinä on niin kuin kaksi tällaista erityistä mielenkiinnon kohdetta. Ensimmäinen on se, että miten tämä ammattiyhdistysten käynnistämä Yhdessä vasemmiston kanssa projekti, jossa yritetään eduskunnan vaikutusvalta ja päätösvalta tavallaan niin kuin ohittaa tai kumota, luoda kokonaan uudenlainen poliittinen järjestelmä, jossa ammattiyhdistys ikään kuin sanelee, mitä hallitus tai eduskunta saa päättää. Tämä on tietysti mielenkiintoinen, varsinkin kun siihen on liittynyt sitten tällaiset lakot, jotka on tietysti, kyllähän ne on laittomia, koska työehtosopimukset ovat voimassa. Ja nämä ovat selvästi, niin kuin Saksassa esimerkiksi poliittiset lakot on kielletty, niin Suomessa nyt sitten on järjestetty näitä poliittisia lakkoja. Ja tämän Tämän hintalappu on jo yli miljardi euroa. Voi kysellä, että mitähän silläkin miljardilla olisi voinut auttaa vähäosaisia, köyhiä ja monenlaisia ihmisiä. Mutta ei se tunnu menoa haittaavan. Tässähän tuntuu olevan siitä kysymys, että ammattiyhdistysjohtajat he eivät välitä seurauksista. He haluavat vain on pönkittää omaa valtaansa. Akavan ainut, jonka puheenjohtaja on sanonut, että SAK ja STTK ei halua edes neuvotella siellä kolmikannassa hallituksen kanssa. Heidän, näiden kahden ammatti, tuota, keskusjärjestön tuota, ideana on se, että periksi ei anneta seurauksista viisi. Ja siitä on jo sitten ruvettu jo ajattelemaan, että, että, tämä koko ammattiyhdistysliike ei välitä tulevaisuudesta. Se ei välitä siitä, mitä muutoksia ammatti, tai tuolla työelämässä on tapahtunut. Näitä muutoksia, missä meidän koulujärjestelmämme on romahtanut. Ja tilanne on sitten se, että jos ollaan rehellisiä, jos Ammattikoulusta valmistuvista opettajat itse arvioi vain 25 prosenttia, jotka on siis valmistuneet ammattiin, on sellaisia, että he kykenevät toimimaan ja sopivat millään lailla työelämään. 75 prosenttia ei. Ja kyllähän meillä on aivan uudenlainen ongelma käsissämme tämän nuoremman sukupolven suhteen. Ja silloin pitäisi löytää kaikki ne keinot, jotta me saataisiin, varsinkin nämä nuoret sukupolvet, nyt sitten työelämään, etteivät he syrjäytyisi. Nyt tuntuu siltä, että ammattiyhdistys vähät välittää näistä ihmisistä ja heidän tulevaisuudestaan. Ja saivartelevat, niin kuin he ovat esittäneet, nämä kolme syytöstä, että ammattiyhdistys liikettä ikään kuin yritetään tuhota, kampittaa, kun tosiaan ehdotetaan vain sitä, tai ajatus on siinä, että poliittiset lakot tuota, rajataan 24 tuntiin, että varmastikin se ei pitäisi olla mikään kovin raju, kun normaalisti monessa maassa ne on kokonaan kielletty. Se olisi itse asiassa normaalimpaa, että poliittiset lakot kiellettäisiin.